Te kootte niitä äijä, jotka myy niitä steroidi. Kaikkea sitä ihmistä laittaa omaa auton perään. Siitä. Vuoden päivät ajelee tuommoiset tuolla, niin kyllähän se näkyy. Vähemmän. Mä en halua sitä kolmien auto. Heitä pää yli. No just. Joku ottaa toi. Reipas nosta. Ro päätä. Mieti varoon. Aika vittumaisen näköisiä. Kallu näitä, että nämä on tosi kevyet. Ei Pekka voita mua enää. Ei näin kiinni. Ei missään. Toisille viivalle. No niin hyvä! Viivalle mennään! Maa. Ei, se on siinä. Ja katkia. Peukalo lukkoi saa. Ei. Jos minusta anna selittää, että mitä nämä on, niin... Nämä on, en tiedä paljon painaa. Pizzakiveet. Ihan tar... Mobile pizzakiveet. Tää jos et pääse kertaakaan. Eli tarkoitus on, että kuka kantaa pisimmälle, niin se voittaa. Tuolta viivalta molemmat tilat viiva yli sitä viivaa nyt ei näin, mutta tuolta kaukaa. Sää kautta takas. Kolme. Josko minun seurataan niinku perässä? Joo, seurataan kaikkia potkitaan. Se on noin 70 kiloa. Sää heittää kiville. Niin hakaama ottaa. Niin. Elää päästä, sitten kun nouset, niin se on siinä. Mikä kannata kaataa, on nilikka poikki kun kaas. Muista, molemmat jalat pitää käydä viiva yli. Kumpikin. Ei saatana, kyllä aika hyvin. Aika hurjaa, ei. Joo. Oi, oi, oi. Mä ajattelinkin, että ukko on tässä tekijä mies. Voi vittu, toinen kierros lähtee kohta. Ei, aika lukkaan. Noi, siihen. Totani, joku merkki. Tuo on vähän kauempana. No eikö... Otetaan tämmönen niin summittaja. Nyt sinne on niin justi samaa kohta. Joo. Kuka nuo kantaa tuonne takas? Joonas. Tuomari, päätuomari ja... Editor in chief kantaa. Sulla tulee muuten melko monta näitä kantoa. Vittu. Joo. No. Oli kovaa. Kovaa jätkä. Tääpä kauppa. Tää ottaa maitoa. Munia. Appelsiini. Coca-Cola. Aarearkku kaskipus. Ja sitten simpukoita. Ei myy tähän. Se on. Siinä on vielä kiinnikin. No kunnolla kiinni. Eikö niin käsisekö mun jaloista? Selkä heilu. Oho. Tää ei jaksa, mutta pienet jalat, niin ei jaksa. Niin ja sä oot käynyt lenkillä. Niin sä oot kantunut näitä kotona. Kävelee noita pitkiä matkia. Heille pitää juoksa. Noniin. Kevyyttä. Mene tyli sitä, että vittu jätä siihen ainakaan. Tuonne viivalle pääset. Lähtöön pääset takaan. Ohi Tanttikin. Molemmat jalat käytä. Vielä pääsi Tantti ohi. Ei oo pitkästi ennen. Mene yli, mene yli. Et tiputa. Älä tiputa. Ei pitkästi. Mene siitäkin vielä niin pitkä, että mennään. Vielä mennään.
Aika kova. Antti, ajattele. Sä hävisit tollu. Se on vitun kova. Oli, nyt oli kyllä niinku äkäinen lähtö. Jätkä teki tosissa. Tuntuu, että niska rupii. Ei pääri. Jätkä oli lopussa on semmonen ninja turtle sinne. Ne on vitun pitkät käet. Ja se oli täällä ne käet. Perässä tuli vanaa, kun rahas maata pitkin. Hirviä paine, satana. Kova suoritus. Matkana. Joo, kato käsi. Joo, tuo oli aika. No, se oli kyllä kova. Joo, ihan hyvä. Miltä se tuntuu? Vitu hyvä. Ate, sä voitat tän läjit. Mä voitan tän läjit. Pekka se on kuvaa. Ei oo Pekka. Pekka on paska. Ei Pekka voita mua ennen. Mikä temppuja ne kestää? Ei ikinä missä. Ei missä. Ei. Mä oon parempi. Aivan heille. Oi saatana. Mennään helppo. Toiselle viivalle, no niin hyvä! Viivalle mennään! Hyvä! Vielä! Ei saatana, hyvä! Oli yritystä, se on ihan voitto, winner! Winner! No se käähti limaas laittaa. Otetaan pintsi ja pidetään niin pitkään kuin pystyy. Kahdella käällä. 50 kilon kiekko. Sekunti. Kuusitoista neljä. Se on ensimmäisenä aivan paska. Ei tiedä yhtään sitä aikaa. Mä voin olla nyt viimeinen, kun mä aloitin tuo paskalle kantamisen. Mä olisin muuten voittanut sen. Niin olisikin. Tiesas, että sitä ees kiinni saa. Sulla on. No. Tuo tuntuu raskaa. Pie. 18. 30 pie. 30. Aika hyvin pyssy. 35. 40. 44. Oli Pidä, se tuntuu pahalle, mutta pietet vaan. Ei saa reisillä panna peukalla. Ei. 16. Se oli se eka. 21. Aika raskasta homma. Entä eka? Sä mun neljä kääntyy mitään. Mä en ole eka nivelit. Ne on aivan solomusa, satana sormi. Hyvä, pietä. 16. Seuraavaan takaa aika. Vissi. Pietä, 24, 30. Ei vittu. 33. Kova. Kova oli. Oli.
Eli mikäs tämä? Ottaa tästä kiinni ja nostaa. Miten on irrotus taas vai lukitus? Irrotus. Ei tarvii arvoa, että käveekö se edes. Sillä, että sieltä voi normaali munaa laittaa väliin. Että 5 miljoonaa. Helvet, heti lyö 1000 kiloa. Tää oli kevyt. Kevyt. Oh. Ei ollutkaan meidän kevyt. Eikö? 60 kiloa. Kampakki. Joo, irtos. Äkkiä vasta näytetään. Ei mitään ylimääräistä. Täysillä napii. Oh, se oli vähän huono, mutta ei irtos kuitenkin. Nopia oppeni se sillä. Eka tippu pois. No niin. Ei näistä mihinkään. Älä kymppiä. Kyllä se nousi. Lasketaanko? Siis kyllä se kävi kokonaan ilmassa. Kamera. Se on 2,5. Mitä? Mäkin on kokeilen vasurin aika. Paljon teki se 2,5. Ei vasurin aika kannakaan vielä nousu. Nousu. Ei sen. Ei. Tää uppe 1 piste. Se on vähän kun me ei oikein oikea käyttää, kun se mä kokkelen silläkin. Joo. Kummallakin. Perkele, mä hallin tuossa sivuun. Joo. Niin vähän tiukille, mä tykkään. Näytäpä niitä sun sormia, kuinka pitkät. Sitten mä pitää laskea semmonen suhteellista taulukko. Noniin. Helppohan se on tommosella. Siitäkö laskee? Mä pitää tehdä varmaan töissä semmonen mikä selvittää. Kävi. Häviä joo! Huuta apua. Ei se tuu. Winner! Ihme pyllistelijä. Me täällä tykätään pyllistelijä. Vittu, äsken oli paljon parempi. 2. Vittu. Mutta muista, sulla on toinen käsi. No vittu, mä kyllä teen vaan suurilla. Joo, tehdään molemmilla. No niin. Mä vaan tulos jää voimaan. Joo.
Mulla on vähän pelottaa, että saanko mä irti. Tää kuule, mietin ihan samaa. Sulla oli ainakin tämä numero oli ulos. Oli. Ei pitää olla siliä. Eikö se liian puolelle tulos? Oliko sulla siliä? Oli, minusta siliä. Joo, ei, totta kai siliä. Mä yritin jo vähän huijata. Tänä on ollut liian helppoa, kun sillä on kauhean tykäästi. Tämä on vähän tekninenkin laji. Joo, mä en ole pettä kiinni. Kaksi. Seitsemän. 10. 11. Kokeilla tätä toinen. Ei se ollut huono. Ei. Se on hyvä. Paljon upella. On ollut huono. Vittu. Pidetä vähän pitempään kiinni. Anna Pekka ainetta. Ainetta. Joo. Ei oo raketsiteen, että pettää kättä kiinni. Eikä päästä irti. Kyllä tämä on niin. Riitti. Ihan vituusti huonompi. Ja sille se vaikuttaa. Vielä on paras aika. Joo. Yes. Aika kova. Joo. Saadaan nähdä. Vielä on kilipailijakin jäljellä. Saat. Pekalla mennään tuonne renkaan. Niin on. Tää saa muukki kokeilla sitten. Vois vaan löytyy neljä valaikosta leoko. Vitos leoko. Mm. Sileet puolet ulos. Joo. Mitä tätä käy sormi? Tää on jotenkin se on vittumainen on kohta tulee. Osta jo. Sulla on varmaan osta jo. Pohoja. Mää vittu nousi. Miten oli niin saatana liukka? Niin tuommoinen kävely minä työn jälle kanssa. Niin. Niin se oli. Eihän no vittu nouse. Mä otatko sulle. Opa kiinni. Kyllä sä saat ne. Aivan varmasti saat. Ei se nouse edes. Niin saatana. Eihän just tuo. Vittu, pidät maankin elää usko sitä, kättäkö se valehti. No niin. Vittu, ja piä. Piä. On se todennäköisesti. 14. Piä vielä. Saatana hyökkäs. 15. Ei perkele. En olis kyllä uskonut. Pakko ei sanoa, että ei olis kyllä uskonut. Tämä voi. Otetaanko vielä yksi tai kaksi lajia? Joo. Mulla on vielä mitään. Eikö ne Anttia vielä pitää? Anttia juuri. No kun sä voit. Ei. En minä jaksa. Mä en saa. Se oli sun nöösi. Mä muistan, että lapsena kaikkia. Äiti ei antanut ruokaa, kun ei saa mennä löytää. No tuota ei kyllä usko. Tuota väitä. Se tumpsi nähden heti, että aika. Tiukille meni. Meni, mutta oli vielä. Opita toinen käsi. Toi voi. Niin, se on toinen käsi olemassa. Mä tiedän, oliko sulla, katoinko sä alussa, että sulla on se pohojakin kiinni. Onneksi sovittiin, että paras tulos eikä yhteistulos. Niin joo. Elämä hyviä valintoja. Kyllä mä oon toi. Joo. Kymmenen. 15. 15, 7, 9. Pehtimus on suuri. Palo Pekka. Tuleeko tasapeli? Pekka on myös tasapeli. No pidetäänkö me uudelleen? No Pekka ei pidetään toisella kerralla ollenkaan. Niin on periaatteessa. Paras tulos vaan ratkaisu. Pitäkää uudestaan, se voisi olla semmoinen parempi. No niin. Se on reilu. Viitte. Pitäkää kymppä. 20. Niin. Joo. Mulla varpaat murtuneet. Mulla murtu silloin. Mulla tippu tuo 10. Ai saa. Niin meni poikki varmasti. Se meni aivan niinku poikki. Poikki, se luu poikki. Mä olin töissä yhden päivän. Mä että vittu, että käy kipiää kävele. Seuraavan päivän sitten meni se lääkäri, että ei tällä jaksa kävele. Käy vitu kipiä.
poikkis. Tää vähän kuin Pekka Petä on tuli nousut. Pitäis mä tuupa sillä kattoo suoraan. Perkele! Oliko sulla edes sileä tulosta? No totta kai. Ei jää ollut. Oli. Videotarkistus. Et voit Mekalle häviä. Niin joo. Alkaa äijäille. Aika kuuluu paremmin, jos jää kävelee. Aika moni. Haahuin. Winner! Winner! Sopii mun käelle paremmin tuo. Samanlainen paino. Kaikki on saakin piilossa. Samanlaista 2-5, se on kaikki täällä piilossa. Keksiä saa aloittaa. 120 kiloa selän takana pito. Mitä selän takana? Selän takana ja myötäote. Miten se on? Taipuu. Se on se on ensimmäinen haaste. Kyllä ne kääntyy sitten loput, kun mä jäät sen ylös. Toisella mulla on varmaan pikkurillin päät kiinni. Ei saa koskea naa. Onko aikaa? Ei oo vielä. Tää lepputa jalan. Ei lähtenyt hyvin. Sää hiisitti sinne. Helvetin mun kirkon kello. Pekalla on hyvä tuo, kun se pystyy pettää vähän pitempään. Pitää tätä, niin nyt ei varmaan tullut mitään läpi. 24 sekuntia. 24 sun paras. Videolla on yli minuutin. No se on hidastettu video. Niin joo. Pumpeuksessa. Hyvä ottaa. Alkaa samaan paljon. Oma laji, niin varmaan huono tuo. Jos mulla pysyy 3 sekuntia, niin on tyytyväinen. On ihan oikeesti tyytyväinen. Hyvä uskonto. 2 on niinku semmonen hyvä, mutta 3 on tyytyväinen. Jumppapallo jalkojalle. Mä oon niin lyhyt, että mulla justiinsa riittää jalat. Pistetään siihen melkein. Vauvaistu. Kestääkö se meidän vauvaistu? Menee poikki saa. Ydinsodaa. Ei se voi olla pitkittäinkin, kun mulla leviää. Meillä on niin kapia. Reilu vaan. Vittumainen jätki. Surffaako sen? Se on sinne. Tää on kova aatele. Näkee heti. Aivan kotona on tuo vähän kiinni. Ei muuta joo. Oho, tuo. Pie, pie! Ei. 20. Niin vähän. Ui, saa. Niin vähän. Miten se tuntui, että se oli puoli minuuttia? Pitkä päivä. Heti alussa, että pääsi vähän auki. Sama on. No kiinni. Tiedätkö sitä pidät kiinni? Eihän tämä... Se on vittumainen noussut sinne. Ei me jaksa nostaa maasta, saatana. Vittu, mitä on. Onks valmis? Joo. On valmiina painaa heti puolesta. Okei. Okay. Millä näyttää sormet siellä? Ja se on niin hyvä. Joo. Kiinni. Ei laulu yhtään. Tiedä huijaa, kuka sanoo, että ei oo, onko se sitä? Kyllä ne tuntuu pahalle, saatan. Tuntuu mittenkin. No niin. Ei! Jäi jaksa. Kolme tää kolme, käsi kolme. Vittu mikä. Kato, kato.
Mitä vittu? Olen sanonut, että se juuri. Älä saatana. Mua pelottaa. Sä sanoit, että sä voitat mut kaikkeen. Mua pelottaa, että mä en saa irti. No mutta kun sä huijasit vain, niin mä laitan myös sulla hajia. Mä olin keskity. Miten mä tästä noussin? Ei se oli vaikea, mutta nousit mua seis. Piä. Mene, piä. 4 sekuntia. No, aika hyvä. Se oli kova. Sitten mä oon tosi tyyppi. Se oli heti niin kuin minun osa, kun sä otit itse siitä. On. Se oli enemmän kuin mitä mä osasin toivoa. Se oli hyvä. Oli. Antti vissi winner. Toivottavasti. Winner! Tää aina olla, että tulee pahalle päälle. Olenko mä taas viimeinen? Et varmaan ollut. Ei kyllä, ei mä olin viimeinen. Jos tästä nyt äkkiä ynnää nää vaikka mun pisteet. 1, 3. 1, 3, 4. Hiljaa. Laskettelään. Hyvä, mä voin, niin laskettelään pisteet. Aina oli Antin piste. 16. Mitä vittua, teillä tuli tasapisteet. Häh? Ei oo totta. Tää pitää ratkaista. Vittumainen jätkä. Penkki. Sehän on perinteinen otevoimalaji. Vittu, se pitää tangosta kiinni. Ja upeella 10. Paljon sukulla? Mulla oli 7. Eikö mä laskin omat väärin? Mulla oli 8. Kahva vaihtuikin tommoseen. Vähän pienempää ja helpompaa ja parempaa. Eli 70 kiloa. Mutta nyt on vähän heikot olemassa. Mikä sulla on 90? Mun pitää tehdä kaikki vasemmalla. Sä kyllä nyt näin myöhemmin, että sä merkit. Veikka, nyt olis voiton paikka. Oh. Mulla on vielä toinenkin käsi. Palo talkki. Eihän tota saa irti tuosta, en mä jaksa saada. Joutuuko mennä se kans 80? No ei helvetti, se on alaspäin mene. Se riittää nyt Pekka, että se irtoaa no, miinille. Se on tommonen nykiä. Pekka on kääriä paita. Kääriä paita. Eikä tuo ole pelkille. No niin, ankeuttaja, nostapas. Eikö se hirveä? Ei. Ei se sittenkään ollut niin. Oi. Jaha. No niin, painetta tuli heti. Siinä on vitoon. Kyllä nyt pitää lähteä. Mennäänkö oikealle? Ei saatana! Oi vittu. Oi häviä. Ei! Ei vittu, häviäksä? Vittu! Kyllä alas vajuttu. Saatana. Tämmönen rimpuva tulee. Niin. Kyllä se voitti. Miltä nyt tuntuu? Hyvältä, minä nostan vaan suurillakin. Nostappa. Aha. Jalka päälle. Ei nostapa suurillakin. Winner! Oikea riittää. No, mutta... No, mä tehen nyt tuolla ihan normaali toista. Niin onkin. Niin. Mutta voitto. Voitto. Pistelee. Tai en lopettaa salioon. Oota vittu, mä kirjoitin kommenttiin kirjoitusvirheen sijaat ajat. Ei vittu. Mikä vittu, mä aina kirjoitan kaiken väärin. Vitun puhelimet ei toimisi. Lähetään tota niin... Mun piti lähteä ostaa sipseen. Eikö pidä mennä töihinkin? Töihin huomenna. Lähetä ostaa sipseen. Lähetä ostaa sipseen.